Oh. Gambling addicts losing it all. Noniin, Rake-kompilaatio. Katsotaan vähän aikaa. Just a couple. 26. $1,000. Just a couple, then we're done. Just a couple, then we're done. Oh. 26. I got a switcher. 2 tonnia. 3 tonnia. Damn, guys. Dude, we're gonna win all our money back from this. Shut up, knock on wood. 6 minuuttia myöhemmin. Full on devastation. Balls, bro. 2. Suck? No, bro, we're getting fucking something. So, okay. No, mutta jos sä häviät, niin... Jos sä häviät, niin kannattaa vaan pelata lisää. Ainut tapa, miten sä voit ikinä voittaa, niin sun häviöitä on pelata lisää. Älä luovuta. Älä oo se, mitä kaikki luulee, että sä oot. Älä luovuta. Anna mennä. Why you know keep it? Nanskari. Jos sä oot miljonääri, niin joku 6 tonnia ei kyllä tunnu varmaan missään. One more episode. Okay. We need to kill ourselves. Tämä I have jaksaa. no solution. 10 tonnia! No, Onks tää 10 tonnia? gosh, dude. Bro, I have tears coming down my face. Ei right kannata now, aloittaa, ei. Oh my fucking god, dude. I just lost $300 fucking dollars, dude. Make ei. I'm so sorry, Gabe. You probably feel like such an idiot giving that to me, dude. I'm so sorry, bro. I am such a fucking moron, dude. I am such a fucking moron. Oh my fucking god, dude. Siis antoks joku tolle 10 000 euroa, dollaria? Se meni kasinolle ja se kusi ne kaikki saman tien. Jos mä saisin 10 tonnin, mä maksaisin velat vaan pois ja olisin silleen, että fuck this shit, I'm a free man. Mitä helvettiä? Miksi tuolla on seinässä reikä? Ton takia. I am bleeding. Oh my fucking god, dude. Blood pressure. 184 184, 116. Heart rate as high as if I was working out right now. My blood pressure, I'm on the borderline, on the edge of a... Se on tää sama tyyppi. Okei. Mehän tiedetään, että näistä slottistriimaista on osa semmosia, että ne saa ilmaisia pyörätyksiä ja pelaa leikkirahalla. Sen takia sä näet niitä normaaleja ihmisiä, sanotaan jotain 100 katsojan streamereitä, ketkä on työttömiä, ja ne voittaa joku 20 tonnia, niiden ilmekkä ei värähdä. Siitä tietää, että ne pelaa feikkirahalla, koska sanotaan, että sä saisit 10 tonnia vaikka niinku työttömänä, niin se olisi aika party-meininki siinä vaiheessa. Mikä skämmi tää pallopeli on? Mä en edes tiedä, mikä peli tää on. Veke varmaan tietää. Heidän pitää muistaa, että voit vain yhtä spinnia vaille voittaa 100 tonnia ja voisitte... Niin siis Veke. Ei saisi lopettaa, jos lähtee. Vähän vitutti mennä töihin seuraavana päivänä. Kryptoihin liittyvä peli. Fucking heart attack. Okay. No, I lost it all. I lost it all. Eikö tää ole se sama tyyppi? Joo. I just can't believe we've never won. I lost again. I just lost it all. Oh my... Siis tää on tää sama tyyppi, joka riehuu koko aika. Oh my god. Siis mitä? Se on sama tyyppi. Ensin se paskoi sen oven. Nyt se on paskanut sen vielä pahemmin. Tuli reikäseinä. Kato, tossa on toi joku kelkka edessä, että se reikä ei näy siinä. Ei sillä ole kämppäällä. One thing leads to another. We gambled on stream for 10 hours straight, and I lost so much money. I hit my stake deposit limit. It made me stop gambling. Koska aletaan katsoa pottukoiraa? En oo ikinä I katsonut. think I still have a little deposit left. That Striimaatko se stake vielä? held. I have been reborn. I have been reborn. This is it. This is... Mä en ole addiktoitunut, mutta jos mä en kämplää, niin tuntuu, että mä elän turhaan elämääni. Terveisin tää mies. Se oli silleen, että kaikki on paskaa, en mä kestä enää. Mä pystyn pelaamaan vielä. the last of Se kikissä literally vetää, every okei. last penny I have to put into this. It's left over from last night. Noni, $8. Voitto. What? 130. 130 and now this is real.
Noniin. And now this is real. And now this is real shit. And now this is real shit. Hold up. Focus on people. Se nousee. Kattokaa nyt, kannattaa laittaa rahaa näihin. Se nousee välillä. Oh no. Come on. Oh my god, dude. Come on. We haven't got this. Man. Oh my god. Runkannut sammuneen Pirkkiksen naamalle. Mitä makea? Oh my god, dude. Stop, dude. Stop! Oh my fucking god, dude. Man. Siis mikä tää juttu on? Ei sulla olisi mitään visuaalista tässä ruudulla. Se painaa vaan playtä 2 sekunnin välein. Olisi niinku jonkun näköinen, tiedäksä, semmonen visuaalinen engage tässä, että hei, se on hauskaa tehdä tätä. Mitä hittoa? What the fuck? Pirkkonainen, Pirkkis, joo. Oh my fucking god, dude! Oh my god, every time I fucking crease it, it's fucking instant loss. Oh my fucking god, oh my fucking god. Oh my fucking god, dude! Dude, stop! Oh my god! Dude, this is so fucking sad! Oh my fucking god. It's gone. I just fucking lost, dude. In the last 2 days, I've lost $21,000. And it's not like I'm fucking rich. I don't have $21,000. That's how I could buy a car with that much money. As I'm sitting here pondering life, I've realized, looking at my bank account, I literally do not have any more money to gamble. I think I'm being forced into quitting here, and that's kind of how it goes until I get paid next month, which sucks because we tried. We tried our best, but sometimes you have to know when to quit. $600? $500, that's all I need. Ei. Well, you're gonna give me 600 back. I'll give you 600 back. You pinky promise? I pinky promise, babe. Just write them up, please. Okay. Mulle ei tulisi ikinä mieleenkään lainata ihmisiltä rahaa, jos mulla ei ole super hätä. Niin kuin jotenkin se, että lainaa ihmiseltä rahaa, niin se on ihan mun mielestä niin kuin fine, jos sulla on oikeasti hätä. Ja mäkin auttaisin ihmisiä, jos niillä on hätää. Mutta se, että joku kysyy multahan on kysytty siis. Multa on kysytty. Mä en nyt paljasta tämän ihmisen nimeä, mutta multa on kysytty lainaa, kun joku halusi viedä naisen treffeille. Se halusi sen takia lainaa. Mä sanoin hänelle muistaakseni silloin siinä, että jos se oikeasti susta tykkää, niin ei se vaadi, että sä meet johonkin ravintolaan. Jos niinku synkkaa vaan yksinkertaisesti, niin se on ihan sama, vaikka olisi nakkikioskilla. En mä tiedä, onko tää niinku miehinen juttu. En mä tiedä, niinku, haluuks te naiset, että pämpäröidään niinku heti alusta vai mitä, mutta jos mulle vaan joku tulee juttelemaan ja kysyy, että lähdetäänkö ulos, niin se on ihan sama, vaikka me syötäisiin nuudelleita tuolla ulkona ja tulisi hyvin juttua. En mä tarvii mitään fancy pants-ateriaa jossain 30 tähden ravintolassa. Niin pointtina on kuitenkin se, että ihmisillä on hassuja luuloja siitä, mihin ne tarvii lainoja. Niin kuin tämäkin on pakko saada $500, että nyt niin kuin pakko pelata. Mä en ikinä pyytäisi lainaa, paitsi että sit jos mä oon oikeasti hädässä. Virallinen ulosvienti syömään niin, että maksetaan toisen ruokaa, niin akvardia ahdistavaa. Kyllä mäkin haluan maksaa, niin kuin, jos mä pyydän jotain ulos, niin totta kai mäkin haluan maksaa ne kaikki, mutta niin kuin, idea on se, että kannattaa tietää, missä tilanteessa sä itse olet. En mä tiedä eliksiri, en mä tiedä. En mä jäänyt utelemaan. En jäänyt utelemaan. Kaverilla on superhätä, hän on yhtä spinniä vaille voittamassa kaiken. Yeah. Thank you. Will you just... I pinky promise I'll give you 600 back. Okay. You have my Venmo? Okay, thank you so much. All right, juuri tämä, Edio. Juuri noin. Niin kuin sanotaan silleen, niin kuin me ollaan nähty näitä ihmisiä internetin meemivideoissa ja kaikkea, että joku on sitä mieltä, että niin kuin, jos mies ei vie minua ulos ja maksaa kunnon niin kuin treffeistä ja tälleen, niin se ei ole mun arvona ja tälleen. Ei kukaan ajattele tolleen oikeasti, eihän. Koska ei mua ainakaan kiinnosta pätkääkään. Se on ihan sama. Jos synkkaa hyvin
Se on ihan sama kuinka köyhä on. Ei tarvii mitään siistiä elämässä tai tälleen. Mä oon ihan itse fine. Ajattelee, mutta harva. Ihan varmasti jotkut ajattelee, totta kai. Hulluja löytyy aina. Ihan samaa spektrumin kummalla puolella vaan. Löytyy aina ääripäitä. Se on ihan totta. Kieltäytyy se liian ahdistavaa. Niin sä oot silleen, Yes, $500 for, you guessed it, fucking Plinko balls. Okay, this is it. This oh is shit. Kahvilla käynti on semi halpaa kyllä. Sen takia mennään kahville ensin ennen kuin treffeille kunnolla. Niinku oikealla treffeillä. Oh no, nyt se käyttää ne kirohat kaikki. Please. Oh no. Hän on töissä kuitenkin, että hänelle maksetaan rahaa ja tälleen, että tää ei ole maailmanloppu, että tää nyt sillä... Oh my god, that's fucking it, people. Oh no. Oh my god, this is just devastation. I fucking hate Plinkaball. I'm never fucking Plinkaballing again. Fucking, you gotta give me... I need $500, bro. I don't know what you're laughing at. Nothing funny. Oh my god, bro. Liika! Toi on Haltron 700 parrottiyrityksen jälkeen. Perkele! Oh my god. Katsotaan pokku toi tän jälkeen. Mä avaan sen tähän. Katsotaan tän jälkeen toi. Se on Anskari ihan fine, kyllä. I want to know what I get for fucking platinum winner. Congratulations to myself celebrating rinsing $1 million. Tietokone parka. Statistic. Yeah. No, fuck Se oli you, miljoonan hävinnyt. No, dude, stop! Stop it! Stop it! Onks täällä mitään muita kämpläjiä Amerikassa kuin nämä kaksi tyyppiä? Ei tässä ole mitään muita tyyppejä tässä videolla ollut kuin nämä kaksi. Mennään eteenpäin. Fucking God, ei tässä näköjään dude. ole muita. Are you fucking kidding me? I lost it 4 in a row, dude. 4, 5, Mutta onkin Rake-kompilaatio, muistakaa. Wow, dude. Fuck, dude. Oh. That's atrocious, man. Joo, mä veikkaan, että nääkin pelaa leikkirahalla. Damn, dog. Muistakaa sitä. Hei. Sä voit pelata leikkirahalla ja esittää tämmöstä. Näyttelijöitä on ollut kautta ihmiskunnan. Ei se ole mikään mahdottomuus, että joku on sitä mieltä, että mä saan enemmän katsojia, jos mä huudan ja raken täällä. That's some bullshit, man. Don't have it. I just gambled it, bro. Dude, somebody please help me, bro. Kasino on antanut, että sponssaamme. Joo, siis tää on ihan normaali juttu. Tämmöisiä diilejä on siis monilla. Ne pelaa leikkirahalla ja näyttää, että on hauskaa ja tälleen, ja sitten kasino maksaa niille siitä. Ja se, miten ne saa, tai en mä tiedä, saako ne kauheasti, se riippuu, minkä kokoinen sä olet, mutta yleensä se mun mielestä menee sillä tavalla, jos sä oot semi-iso. Muakin on lähestynyt kasinot, mutta mä en silloin mennyt siihen. Ehkä se on huono asia tai hyvä asia, mutta en mennyt kuitenkaan. Ja siinä oli silleen siinä, mitä se keskusteli, että mä tietenkin affiliate-linkkejä saan käyttää ja tälleen, mutta he tarjoaa mulle sitten niinku leikkirahaa, millä pelailla ihan rauhassa. Siinä ei lukee, tai ei lukenut, sen tekstissä ei sanottu yhtään mitään sitä, että pitäisikö mun esittää tai mitään, mutta jos sä esität ne sun oikeita rahoja, niin onkohan se laillista edes, mä en tiedä. Mutta mä en näkisi sitä mitenkään mahdottomuutena, että jossain kikissä vaikka joku niinku fuck it mistään säännöistä. One of y'all can help me, bro. I know somebody out there can help me, man. Joo, Sädi, niitäkin on olemassa, kyllä, kyllä. I'm in trouble, dude. I'm in trouble, man. Oh my gosh, I'm in trouble, man. Lopeta se pelaaminen, sit hölmö. Oh my god, I'm in Gamble trouble, on mainostanut laitota. Joo, senhän takia ne muuttaa tonne Viroon tai johonkin aina. Sitten ne niinku sillä tavalla kiertää sen. Eiks toi kuka se suomalainen BB-tyyppi nyt olikaan? Anssi Kela. Kuka vittu se oli? She's literally the only person that'll fucking help me, bro. Kukaan ei edes ole tiedettävästi bännätty kikistä. God, this is not happening, bro. This is not happening. Andy Pyro, joo. Sehän muutti ulkomaille. Eikö?
$40,000 in 3 days. Oliko se joku muu? En mä ole varma. Ei, se ei ole ehkä Andy Purakin, mutta se oli tää kuka se oli se suomalainen Juki pelaa? Eikö se muuttanut ulkomaille? Se oli just semmonen kasinotyyppi. Nettikö se nyt toimi jossain Monacossa, että saat verovapaasti skämmätä porukalta? Ihan Maltalle, joo. Ihan fiksu, ei siinä mitään. Ja hänkin teki vuosia sitä, Juki pelaa ainakin teki vuosia sitä. Se pelasi välillä striimissä ja sitten suurimman osaksi se näpytteli jotain kasinoita. Malta, joo. Ja affiliate-linkkejä vuosien varrella on varmasti niin paljon tullut, että sekin voi loputtomasti pelata, tai niinku loputtomasti olla vaan ok sen kanssa. Eli sehän menee sillä tavalla noiden affilinkkien kanssa mun ymmärtääkseni, että jos joku tekee tilin sun linkin kautta, niin jotenkin aina kun ne kotiuttaa tai jotain, niin sä saat vähän siitä, tai aina kun ne deposittaa, saat siitä vähän, en mä tiedä. Mut sinne päin. Last night's stream, I placed $500,000 of bets. Just sitting there all night last night long. NRS paukutti oikein kunnon diili. Kuka? Total bets are up to $1.5 million this year. Holy fuck, that's fucked. So I was aiming to success. Uusi tyyppi. Kuka tää on? Security. Financial security. And then, I don't know how it came back, but the addiction came again. And it spiraled out of control. I got a workplace redundancy. I spent all of it on gambling. That was money that I had planned to make a business with. Oh. All of it is gone. Oh. Kaikki meni. I had... Paljon sä kulutit? Sano 10 tonnia vaan. I had $60,000 of savings. All of it is gone. Now I barely have enough money to put a mortgage down for a property. I'm in my mid to late 30s. This is where I should be. Älä huoli. Monika, hei. Monella ihmisillä on ongelmia elämässä. Totta kai sitä aina luulee, että muilla menee hyvin, mutta Suomessa on paljon ihmisiä, kenellä on velkoja ja kaikkea tämmöistä näin. Ja on niinku periaatteessa nollatasolla. Kyllä sä ymmärtää, kun sä katsot jotain sosiaalista mediaa, että kaikilla menee hyvin, mutta oikeasti varmaan puolet suomalaisista on siinä tilanteessa, että niinku kädestä suuhun mennään. Samassa iässä täällä ollaan nollassa. Mulla on Narskari ihan sama. Mutta mulla on aina ollut vaan se juttu, että mä en ole kauheasti välittänyt mistään urasta tai mitään. Välillä käy töissä ja sitten taas hillailee ympäri maailmaa taas niillä rahoilla ja niin poispäin. Mä oon aina ollut vähän semmonen ihminen. Niin kuin mä oon sanonutkin monesti, että jos mä menen johonkin duuniin, missä tulee niinku rahaa vaikka 1,500 tai yli käteen, niin en mä tiedä mitä mä teen sillä. Se on liikaa. Tottunut olemaan silleen vaatimaton. Mieluummin nollassa kuin velassa. Joo. Velat on kyllä hyvä saada pois. Velaton elämä olisi kivaa. Velkaa on valitettavasti. Joo, Naskari. Sä tiedät, mistä mekin ollaan puhuttu. Kyllä sitä velkaa löytyy kyllä. Ei ole mitään helppoa rahaa, joku tulee aina kärsimään. My absolute prime financially. And mutta ei se susta, Nanskari, kyllä pahempaa ihmistä tee, eikä minustakaan tai muistakaan, kenellä on velkaa. Talo voittaa aina. Pojat, chatti, mitäs jos me lyödään kaikki rahat yhteen, mitä meillä on? 23 € tai jotain, kun kaikki puulaa, kaikki omistuksensa, mitä suomalaisella on, niin perustetaan sivusto, mikä on kasino. Ylläpidetään sitä, että ihmiset tulee tuhlaa elämässä. Olisiko se mahdollista? Kyllähän noita kasinosivustoja tulee kuin sieniä sateella, että teoriassa se varmaan olisi mahdollista. Messissä! Kato, kun periaatteessa se on sama juttu kuin nämä sivustot, jotka toimii vaan maksumiehinä tai rahan siirtoina tai jotain tämmöistä, niin kuin jonkun näköinen passiivitulo.
eihän se vaati sen jälkeen mitään, kun sä oot laittanut sen päälle. Eikö se ole varmaan, niin kuin sun täytyy maksaa servujen ylläpidosta, mutta jos sä käytät cloudia, niin en mä tiedä tarviiko sitäkään. Sitten kun joku siirtää rahaa, niin sulta tulee varmaan siitä maksu, mutta niin, se maksaa itsensä, eikö? Keitellä huumeita, eikö, siis mä mietin ihan laillista. Eikö se olisi ihan ok? Sen takia nuo Plinko-pelit on skämmiä, kun naputtelet $4,000 ja tuu voittamaan. Ei se nyt skämmiä ole kyllä, mutta... Sitä just kauhistanut katsoa, kun noi hävii yhdellä panoksella 10 tonnia ja itse saisi sellaisena kaiken maksettua. Joo, Nanskari, sama juttu. Sama juttu. Ostetaan samalla sellainen jättilinna, missä on satoja huoneita ja muuten kaikki samaan katoalle. Hei, Nanskari, sanotaan näin, että sä perustat sivuston, niin kuin kasinosivuston, ja ihmiset alkaa pelaa sitä. Linna on hyvin nopeasti hankittu. Mieti joku steikki tai mitä näitä onkaan, niin nehän on triljonääriä ne sivujen omistajat. Rahaa liikkuu enemmän kuin tietää mitä tehdä. Addiction is the most crippling thing that can happen to a person. It's very different to drugs or alcohol. Tämä olikin masentava loppu. Of gambling. It clears away and destroys everything that it touches. None of it makes sense. Because I actually became addicted to losing. Think about how sad that is. Addicted to losing? I became addicted to losing. En mä tota kuullut koskaan. I just koskaan. needed the sensation of playing, knowing that the odds were against me. And I didn't really care about that anymore. I ended up psychologically loving to hate myself. It's really sick and it's really twisted. Kuulostaa oudolle, mutta okei. It made me stop seeking my ambitions, working on my plans. It made me stop Kyllä, Ragnar. everything on its tracks. Siitähän se kikki tuli. And focus on losing. Ja yleisesti ihmiset ajattelee muutenkin, niin kuin, tämä tulee mun näkökulmasta, ihmisille, joilla ei ole paljon rahaa, niin tämä tulee mun näkökulmasta tämä, että sä perustat jonkun niin kuin, sivun tai perustat firman, niin kaikki ajattelee, että sen pitäisi tehdä satoja tuhansia. Ja mä olen täällä silleen, että hei, jos se tuottaisi tonnin päivässä, tonnin kuussa, niin mä oon ihan fine. Niin kuin, totta kai se pitää maksaa, että kaikki pyörii ja tälleen. Mutta niin tonni käteen, mä olen ihan fine. Mun ei tarvii miettiä mitään elämässään. Ja silleen, okei, rahaa on loputtomasti tyyliin. Asut jossain 500 € vuokralla, niin sulla jää 500 € käteen. Sä voit tehdä ihan mitään vaan sillä vaiheessa. Plus miinus nolla, niin sekin riittää, kyllä. 1,000 € kuukaudessa ainakin itse elän ihan leveäperäisesti, jos semmonen tulee. Kovalla työllä tienaat tonnin kuussa ja menetät samalla tuotia ja tappille. Niin, mutta siinä vaiheessa sun ei tarvisi olla veke enää tukien parissa, jos sä saisit tonnin kuukaudessa. Sehän se pointti olisi, että sä voisit olla omavarainen, vaikka ei olisikaan miljoonia rahaa. Mutta pointtina on just se, että ihmiset ajattelee, että perustaa yrityksiä tälle, että sun pitäisi saada niinku miljoonia siitä. Mä oon vaan niinku tyytyväinen. Mä oon tässä puhunut näistä virastoduuneistakin, mitä ne oli, järjestöduuneista, kun niissä on palkkatukia niinku 1,600, niin mä tiedän, mitä mä tekisin noin paljon rahalla esimerkiksi. Sä voit vaan päivittää tietokoneen muutaman kertaa, tai niinku tietyn pisteeseen, että näyttisi ja prossuja, se on siinä. Mitään muuta muistithan, niin. Teet sitä pari kuukautta, niin ei sulla mitään enää mitä tehdä. Asumisesta työttömyystä tulee tonnin kuussa ilman, että joudut investoimaan aikaa. On, siis kyllä, ehdottomasti. Mutta siinä on vaan se veke erona, että jos sä teet oman yrityksen ja se tienaa tonnin, niin sulla on mahdollista skaalata se ylöspäin, jos se on hyvä yritys. Mutta se on ihan sama, että mitä sä teet elämässä, niin tuet ei nouse kuitenkaan koskaan. Mä mieluummin itse teen töitä tonnilla kuussa kuin istun kotona tonnilla kuussa. Siinä mielessä, että jos mä keksin joskus jonkun yrityksen tai työllistän itseni striimaamalla ja YouTubella, niin tonni riittää mulle erittäin hyvin. It was a very disturbing process because it strips everything away from you layer by layer. Se on pakko totta. Joo, muistakaa, että jos te haluatte niin kuin yleisesti, vasemmistoon kannattaa panostaa, jos te haluatte panostaa työttömyyteen. Ne vasemmistolla yleisesti on enemmän semmoisia ihmisläheisempiä asioita. Oikeistolla on enemmän semmoisia niin kuin ekonomisia. Vasemmisto ei ole
koskaan sitä vastaan, että otetaan lisää niin kuin velkaa. Että voidaan, niin kuin nostetaan tukia vaan, joo, tohon vähän suojaosaa ja ei tunnu missään ja tälleen. Et jos te haluatte semmoista elämää, te haluatte vaikka pelata 20 vuotta elämästänne niin kuin nyt eteenpäin, niin tiedätte, ketä äänestää seuraavalla kerralla. It's a very slow burn, and if you're good like me, ei ole ainakaan vekeä vielä. Puolet työpaikoista on hävinnyt vaan. But eventually, ehkä se joskus, mutta ei ainakaan vielä. You start becoming a different person. You start becoming a person that you hate. Okei, tää oli masentava loppu.